ihmiset, jotka luottavat empiriaan ja kokemukseen, voivat joskus olla tällaisia niin sanottuja tavallisia ihmisiä, jotka luottavat elämän kokemukseen, ja tästä syntyy sitten tulkintoja ja näkemyksiä siitä, miten maailma toimii. Ja näihin suhtaudutaan monesti hyvin erilaisilla tavoilla. Itse esimerkiksi pystyn varsin helposti generoimaan tällaisia erilaisia teorioita, joita samalla kykenen myös testailemaan, vaikkapa siten, että jos meillä on tämmöinen yleinen trendi maailmassa, niin me tiedetään tällaiset ulkopoliittiset voimat, jotka yrittää jollain lailla tällaisella hybridisodan käynnillä sotkea yhteiskunta, niin hyvin mielellään käyttää tässä välikappaleina hyväntekeväisyysjärjestöjen vastustusta. Eli me tiedetään ihan säännönmukaisesti, että joku Kiina voi vastustaa vaikka Amnestia tai jotain muuta, mutta monesti se on epäsuorempaa ja kierompaa, eli esimerkiksi venäläisestä hybridisodan käynnistä me muistetaan se, että kun he lietsoivat aika laajan mittaisen kiukun Suomen Punaista Ristiä kohtaan. Itselleni tämä jäi mieleen, koska Suomen Punainen Ristihän on hyvin sellainen klassinen ja suomalaisten kanssa perinteisesti hyvin arvostettu toimija. Ja olin sitten SPR:llä tällaisena rahan kerääjänä yhdessä vaiheessa. Ja tässä yhteydessä sain kyllä sitten kuulla hyvin hämärää ja paikoitellen aika väkivaltaisen kuuloista viestintää. Ja tämä tosiaan liittyi siihen, että MV-lehti oli sitten päättänyt demonisoida tätä SPR:ää, ja tämä luonnollisesti liittyy tämmöiseen ulkopoliittiseen otaan näin. Ja tässä tietysti nyt tuoreemmin on tullut vastaan tämä, miten Israel on näitä omia poliittisia tavoitteitaan myllyttänyt, ja siinä tämä Lääkärit ilman rajoja on ollut monesti tämmöinen kritiikin kohde, ja tästähän on tullut jopa valeuutisia Suomeenkin, että oli tämä tämmöinen huhumylly, jossa väitettiin, että ambulanssi oli törmännyt hevoseen ja näin edespäin, ja sitä sitten jouduttiin debunkkaamaan oikein urakalla. Muun muassa minä olin siinä prosessissa mukana. Ja nämä tavallaan kertoo just siitä, että yleensä ihmiset ei mielellään kohdista kiukkuaan hyväntekeväisyysjärjestöihin. Mutta tietysti nyt siitä Suomen olosuhteissa esimerkiksi me nähdään tämä meidän rakas maailman viisaan Janimme on tässä hieman mennyt avautumaan, ja tähän on liittynyt tämmöistä aika erikoista toimintaa, eli nyt tämä Mannerheimin lastensuojeluliitto on saanut tämmöisen erityisen kiukun päälle. Ja tämä on aika mielenkiintoista. Näistä voi aina helposti vetää erilaisia teorioita. Ja joku voi sanoa, että tämmöiset on liian pitkälle vieviä, ja on se ihan väärin tehdä tuollaisia tulkintoja. Ja sitten mä voin sanoa, että no mun teoria sopii havaintoihin ja on koherentti sen kanssa ja näin. Ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Meillä on tämmöinen iso hemppeliläinen ongelma, eli tämmöiset yleistykset, niin ne on aina tietyllä määrin tieteen filosofisesti ongelmallisia, mutta samanaikaisesti, jos me annetaan tämmöisen ongelmien vaan niin kuin olla ongelmia sellaisenaan, niin me mennään liian pitkälle ja siinä vaiheessa me jouduttaisiin käytännössä hylkäämään koko tiede. Ja semmoisestahan me emme tykkää. Vastustamme kovasti postmodernia neomarksismia, jossa faktoja voidaan ohitella erinäköisillä halpahintaisilla kikkailuilla. Ja siksi meidän on hyvä vähän mietiskellä, että miten tulkinnoista saadaan jotain aika jännääkin irti ja miten tämmöinen yleisesti ottaen proper thinking kannattaa tehdä. Jos lähdetään siitä, että useimmiten kun meillä on joku kiista, niin siinähän on vastakkain. Ei se, että on joku tämmöinen relativismi, jossa ei ole mitään sisältöä, vaan pelkkää tämmöistä kaaosta ja sekoilua. Eli relativismi tässä arvokonservatiivien näkemässä mallissa, eikä siinä oikeassa relativismissa. Ja sitten joku tämmöinen teoria, joka sitten kumoutuu. Näinhän yleensä ei ole. Eli käytännössä monesti ihmisillä on erinäköisiä jäsennysviitekehyksiä, ja sitten se kina on tavallaan siitä, että kumman viitekehys on oikea, ja sitä viitekehystä ei koskaan niin kuin eksplisiittisesti tuoda esiin tai edes sanota, että kiista on oikeasti näiden välillä. Ja mä yritän selittää, että mitä mä tarkoitan.
jos meillä esimerkiksi on tämmöinen ihminen, joka nyt kauheasti intoutuu vastustamaan maahanmuuttoa ja sitten tämmöisiä erinäköisiä, sanotaanko, julisteita, jossa on mustia ihmisiä, niin aika helppo teoria siitä on se, että he ovat rasisteja ja he tekevät sen vuoksi. Mutta sitten toisaalta se vastateoria on usein se, että ei, kun tässä oikeasti vaan ollaan kyllästytty siihen vokeen, joka sitten on sitä, että on mustia ihmisiä joka paikassa, ja se on sitten ongelma, koska se on se voke. Ja sitten me voidaan kysyä, että minkä takia se on voke, no koska se rasismi on, ja sitä kautta se rasismi saattaa olla siellä taustateoriana edelleen, ja me huomataan, että tämä ei ole kauhean hyvä argumenttina, mutta oletetaan, että tämä ei pidä paikkansa. Me päästään tästä maksimaalisesti etenemään semmoiseen tilanteeseen, jossa meillä tulkitaan ihan käytännön tilanteita, ja jos me nyt otetaan semmoinen juttu, missä sanotaan kuvakollaasissa me raivostutaan yhdestä kuvasta ja se on osa sitä kollaasia, niin se vähän niin kuin vihjaa, että se ihon väri on aika vakavasti otettu asia, ja sitten me voidaan sanoa, että miksi se on vokea, että se on musta, ja minkä takia sä et voi mennä kauppaan, jos siinä mainoksessa on musta, jos et lopetaksä kaupassa käynnin kaikista voke-asioista ja näin. Ja tämä on tärkeä kysymys, koska tämä on tällainen mallitesti siitä, että onko se voke vai se jokin muu niin kuin rasismiselityksen. Eli jos rasismi aikaan saa se, että sä suostu menemään kauppaan, ja sitten joku muu voke-asia saa sut vaan valittamaan, niin se kertoo, että tämä tietty partikulaari voke-asia on jollain erityisellä tavalla hyvin erityinen. Ja tämä auttaa ratkomaan tosi paljon. Eli esimerkiksi jos meillä on tämmöistä, jotka sanoo, että muslimeja on ok kritisoida ja se ei ole rasismia, niin tämä on määritelmällisesti muodostaa ihan järkevä ja perusteltu ajatus. Eli uskonto on aina vähän eri asia kuin, niin kuin rotu. Toisaalta mä en ole koskaan oikein ymmärtänyt, miksi se on niin, että on väärin moittia rotua, mutta sitten jotenkin se uskonto on vapaampaa riistaa, että minkä takia yksi sortaminen on oikeampaa kuin toinen, jos samat ihmiset kohtaa samanlaisia toimenpiteitä. Ja nämä on haasteellisia kysymyksiä sellaisenaan, mutta jos me ohitetaan nämä puolet vähän, huomataan, että ne on olemassa, mennään siihen ydinkysymykseen, niin se on kuitenkin se, että miten me selitetään tämä näiden ihmisten käytös milloinkin. Me voidaan nähdä, että käytännössä me voidaan esittää tämmöisiä niin sanottuja falsifioivia testejä sille, että miten asiat vaikuttaa. Ja tämä on tärkeää, koska jos me etsitään joku tällainen yksittäinen tapaus, joku yksittäinen tämmöinen havaintopiste, niin me voidaan hyvin monesti selittää se pois millä tahansa, mutta sitten jos me katsotaan kokonaisuutta, niin sen kokonaisuuden tulee olla jotenkin koherentti. Jos meillä esimerkiksi on sellainen tilanne, että meillä on omasta mielestään islamokriittinen ja toisen mielestä rasisti, joka sitten reagoi siihen, että siellä ulkomailla afrikkalaisissa maissa ihmisiä heitetään katolta, koska ne on homoseksuaaleja. Ja tässä on sellainen teologinen viitekehys siitä, että homous on islamin mukaan väärin. Tälle voitaisiin saada vaihtoehtoisia teorioita, kuten seitä, että näiden ihmisten mielestä sen rotuset ihmiset on väkivaltaisia ja ne ylipäätään vaan tykkää heittää vähemmistöjä alas katolta, on ne vähemmistöt mitä tahansa. Ja päästään tästä tavallaan siihen, että ensimmäinen on sitoutettavissa teologiaan, toinen ei. Ja kun nämä samat ihmiset sitten tulkitsee esimerkiksi maahanmuuttoa, niin puhuuko he islam-analyysistä vai siitä, että rikosten yli- ja aliedustuksen mukaan nämä ihmiset ovat olemuksellisesti jotain. Ja tässä me ruvetaan huomaamaan, että yhtäkkiä nämä puheet siitä, että me kritisoidaan vaan islamia eikä ollenkaan rotua, niin muuttuu hyvin jännittäviksi siinä vaiheessa, kun esimerkiksi ne alkaa tunnistamaan muslimeiksi sitä, että tyypit tulee Afrikan maista, jopa sellaista Afrikan maista, jossa on kristittyjen enemmistö. Eli siinä vaiheessa, kun nämä tyypit sanoo, että ne moittii vaan muslimeja, mutta ne alkaakin moittimaan kristittyjä, jotka on mustia, niin sitten siinä vaiheessa on vähän silleen, että sus af, right? Ja sama juttu sitten siinä, että jos ne niin kun rupeaa puhumaan, että jos ne islamilaiset tulee tänne maahan ja rupeaa murhaamaan ja tekemään kaikki semmoisia asioita, jotka on islamin uskon vastaisia, niin tästä taitaa olla jokin muu kuin teologinen selitys tästä ja maailmankuvasta takana, right? Ja me aletaan näkemään se, että meidän ei tarvitse luottaa siihen, että minä olen tätä mieltä ja minä en identifioidu julkisessa puheessa ainakaan tasolla, jonka uskallaan ääneen sanoa
että saataan vaan uskontokritiikkiä eikä roturealismia tai rasismia, niin me aletaan huomaamaan, että meidän ei tarvitse uskoa niiden sanaa, meidän ei tarvitse uskoa myöskään sen sanaa, joka sanoo, että ne on rasisteja. Me voidaan katsoa, miten ne soveltaa sitä käytännössä. Jos ne sanovat olevansa muslimeja vastaan, mutta sitten ne puhuukin kaikesta semmoisesta, joka ei ole niinku teologiaa, vaan niin sanotusti nuo on olemuksellisesti jotain. Niin me aletaan huomaamaan jotain. Samoin, jos me yhtäkkiä huomataan, että muslimit tunnistetaan ihonväristä, niin että esimerkiksi kristityt mustat yhtäkkiä onkin muslimeja, niin me aletaan huomaamaan, että kysymys ei ole uskonnosta. Sellaisessa mielessä, missä se on järkevää käsitellä. Tässä on tapahtunut joku tämmöinen hämärä asia. Ja näitä tapahtuu helposti vähän silleen puolivahingossakin. Esimerkiksi, jos me otetaan juutalaiset, niin nämä on tosi hankalia, koska niillä on tavallaan se, että varsinkin tällä hetkellä meillä on se israelilainen valtio, jonka kritiikki ei välttämättä ole edes niin kuin juutalaiskritiikkiä, vaan se on se, että juutalaisten valtio tekee väärin. Sulla on tavallaan se valtio, joka on eri asia kuin se uskonto. Samanaikaisesti sulla on se etninen väestö, joka on hyvin eri asia. Ja sitten kun me niinku katsotaan, mitä maailmassa tapahtuu, niin niitä joko läimitään yhteen tai sitten eritetään yhteen. Ja mikä on antisemitismiä, niin se on usein sellainen poliittinen peli, jossa asiat vähän niinku läimitään yhteen just silleen, että tämmöinen määritelmien hämärtäminen käy hyvin, hyvin tiukkaan tahtiin. Ja sitä tapahtuu molempiin suuntiin, että se ei ole vaan niin, että yksi puoli hämmentää, vaan se on se, että kaikki hanskailee näitä tälleen vähän niin sanotusti episteemisesti heikosti. Mutta samanaikaisesti ei meidän tarvitse kuunnella sitä, että mitä ne sanoo, vaan meidän tulee katsoa sitä, että miten ne toimivat, they act out. Et joo, me voidaan selittää se homojen katolta heittelyteoriaa, että te olette vaan vihaamassa muslimeja, ettekä ollenkaan sitä rotua, ja tämä on tämmöinen uskontoa koskeva käytöskritiikki. Mutta sitten jos sä rupeat tunnistamaan niitä, niin sitten me huomataan, että hei, se rasismiteoria selittää ne kaikki. Se selittää sen, että minkä takia sä kutsut kristittyä mustaa muslimiksi ja minkä takia sä puhut tämmöisistä ei-islamin uskoon liittyvistä dogmeista jonain tällaisena pahuutena, joka liittyy maahanmuuttajiin ja muuhun. Se rasismiteoria selittää ne kaikki, kun taas se ei olla oikeasti rasistei selittää vaan sen yhden. Ja sitten me huomataan, että kumpi on kattavampi ja parempi teoria, miten se asia oikeasti toimii. Ja tämä on hyvä alku tämmöiselle tieteen filosofiselle käsittelylle. Ja tähän mä haluan laittaa vähän niin kuin mainokseksi alkuun kaksi Kolliirin videota, joista ensimmäinen koskee Pluto-kysymystä, ja se on hauska, siinä on mun mielestä kiva twisti lopussa myös. Ja sitten samanaikaisesti me päästään käsittelemään semmoista asiaa kuin tiedeviestintä. Ja tässähän näkee juuri sen, että ihmiset ei ole kauhean hyviä lukemaan tiedettä ja niillä on aikaakaan siihen. Ja se on aika vaikeaa ja se on jotenkin kannustavaa, että ihmiset on kiinnostunut tieteestä ja ne arvostaa tiedettä. Ja oikeastaan ongelma on se, että ne ei osaa sitä ja sitten välissä on joku tällainen lehdistö, joka esimerkiksi tekee ylirepiviä otsikoita. Ja se kyllä näkyy, että meillä on aika paljon semmoisia ihan periaatteessa täysjärkisiä ihmisiä, jotka eivät ole idiootteja, jotka esimerkiksi näkee, että aikaisemminkin on niin monta kertaa varoitettu, että nyt tämä ilmastonmuutos tuhoaa meidän elämämme ja joku poliitikko on luvannut jotain kauheata ja joku poliittinen aktivisti on luvannut jotain ja sitten ne sotkee tämän tavallaan siihen, mitä se tiede ja se teoria ja mitä ne tutkijat sanoo ja näin edespäin. Et siellä on vähän semmoinen käsitteellinen hämmennys, joka johtuu siitä, että näillä ihmisillä on ollut muutakin elämää kuin lukea tutkimuksia ja opetella tosi mutkikasta alaa. Ilmastonmuutos, sen selvittäminen on oikeasti hirveän vaikea. Siinä on paljon muuttujia ja kaikkea. Se ei ole helppo asia osata ja ymmärtää. Mutta hän nosti esiin tässä sen, että käytännössä monella ihmisellä se ongelma on se, että ne osaa sen, että correlation does not mean causation, mikä on siis tosiasia. Mutta sitten ne ei ymmärrä, että kun me mietitään jotain tutkimusta, niin siinä tutkimuksessa on monesti iso osa siitä koejärjestelystä nimenomaan sitä varten, että voidaan erottaa, että onko se tämä oikea korrelaatio vai kausaatio vai mikä siinä on takana. Et ensin katsotaan, että onko siinä edes korrelaatio, ja sitten katsotaan, että onko tämä semmoinen, että nämä liittyvät yhteen, ja jos kyllä, niin missä järjestyksessä. Ja tämä on vaikea asia, ja tämä
on sinänsä hauska, koska se käytännössä, niin kuin Collier sen kuvaskin, niin menee siihen, että yleisesti ottaen se menee siihen, että ihminen lukee tutkimuksen ja näkee, että se on hyvä, paitsi jos se jotenkin sotii sen jotain mielipiteitä ja maailmankuvaa ja uskomuksia vastaan, jonka jälkeen se manaa sieltä tällaisen relativismipeikon, että korrelaatio ei tarkoita kausaatiota ja se käyttää sitä tällaisena massatuhoaseena. Oli se tutkimus sitten tehty miten tahansa ja sanoo se mitä tahansa. Ja näin ei tietysti hyvässä tieteessä ole, eli oikeasti kaikki tiedemiehet tietää sen, että korrelaatio ei tarkoita kausaatiota ja sen takia siellä on usein erinäköisiä testijärjestelmiä, joilla yritetään nimenomaan koetella sitä, että onko siinä takana korrelaatio vai kausaatio. Ja itse asiassa hupsuintahan tässä on se, että meille kaikille opetetaan se esimerkki korrelaatiosta ja kausaatiosta, joka on tosi täysjärkinen. Eli meillä korreloi jäätelön syönti voimakkaasti hukkumisen kanssa. Ja se on semmoinen, että siitä löytyy varmasti jotain tutkimuksiakin, että näin todella on. Ja ideana on se, että kaikki me tiedetään, että jäätelön syönti ei aiheuta hukkumisia tai hukkuminen aiheuta jäätelön syöntiä. Korrelaatio kumpaankaan suuntaan ei ole täysjärkinen. Mutta sitten samanaikaisesti me tiedetään, että se auringon paiste ja kauniit päivät, jolloin sekä syödään jäätelöä että mennään uimaan korreloi näiden molempien kanssa, me tiedetään, että siinä on kausaatio takana. Ja me tiedetään tässäkin tilanteessa, että siellä on korrelaatio, jossa ei ole kausaatiota, ja sitten siellä on korrelaatio, ja siinä on kausaatio. Ja jokainen täysjärkinen ihminen tietää tämän suoraan siitä tarinasta. Ja tämä on todella, todella hauska pieni asia. Ja sitten mä haluan tosiaan sen toisen tämmöisen Collierin pikkuvideossa, hän käsittelee tästä hämähäkkitutkimusta, jossa oli tämmöinen huijattu hämähäkkitutkimus ja miten se saatiin kiinni. Ja siinä nähdään, siinä harrastetaan data-analyysiä, eli esimerkiksi ne oli klusteroinut, eli ne oli käytännössä, siinä oli ollut havaintoaineisto, ja sitten ne oli ottanut sen jo kopipastennut sen peräkkäin. Ja siitä niin kuin nähtiin, että siellä on tämmöinen toistuva rakenne, joka ei ole semmoinen, mitä tapahtuisi, jos nämä toimisi silleen niin kuin ilmiöt toimii suoraan sanoen. Ja tämmöisiä hauskoja kynäilyjuttujahan me tiedetään, että esimerkiksi me tiedetään sit kuuluisasta hernetutkimuksesta, että se tutkija hyvin nopeasti siellä mendelöidessään huomasi, että mihin suuntaan ne hänen papusensa menevät, ja sen takia hänen havaintodatansa vastaa sitä ilmiötä paremmin kuin mitä niillä havaintomekanismeilla ja sillä hajonnalla, mikä siinä ilmiössä luonnostaan on, niin olisi ikinä saatu irti. Eli me tiedetään, että se on vähän kynäily sen tutkimuksen kanssa sen takia, että se osuu liian hyvin siihen teoriaan. Koska meillä on tavallaan monenlaisia erinäköisiä matemaattisia työkaluja huomata tämmöinen matemaattinen puuttuminen, jolle me voidaan aina kyseenalaistaa, että onko tässä korrelaatio ja onko tämä tutkimus validi ja näin edespäin. Ja nämä on kaikki semmoisia keinoja, mitä me voidaan tehdä, kun me mietitään, että onko jonkun teoria validi. Mutta käytännössähän tämä on se taso, mikä normaalissa keskustelussa jää hyvin voimakkaasti puuttumaan. Ja tähän liittyen on hyvä palauttaa se hemppeli, johon vähän teen tämmöisen foreshadowaamisen. Foreshadowing is a literary device. Ja hänellä oli tosiaan sen ajatus, että kaikki korpit ovat mustia, ja sitten siihen liittyy tämmöinen verifioinnin ja induktion syvä yhteys. Ja sitten siihen liittyy kaikki tällaisia hämäriä huomioita, jotka ärsyttivät maailmaa suunnattomasti. Ja sitten me niin kuin päädyttiin sellaiseen asiaan kuin tiedon epäsymmetria. Ja tiedon epäsymmetriassa hauskaa on juuri se, että jos meillä on sellainen väite, että kaikki korpit ovat mustia, niin vaikka me havaittaisiin 10 000 korppia, niin se ei riitä todistamaan, että se on varmasti juuri näin. Se on vaan silleen, että no, tässä näyttää olevan tämmöinen voimakas yhteys. Mutta jo yksi havaittu valkoinen korppi kumoaa sen teorian yhdellä havainnolla. Meidän ei tarvitse miettiä sitä tuplakertaa. Ja tämä on tavallaan se oivallus, mikä oli Karl Popperin ajatuttelun takana, eli hänellä oli se huomio siitä, että tiedolla on epäsymmetria, jos meillä on tämä induktion ongelma, ja se induktio-ongelma on niin vakava, että looginen positivismi on niin sanotusti aika paljon keltaisessa nesteessä, niin me päästään kuitenkin ratkomaan sitä sillä, että meillä on tällainen falsifiointijuttu, joka nojaa semmoisen deduktion kuin modus tollens,
Eli induktioihin liittyvät asiat voidaan muuttaa tämmöiseksi deduktiiviseksi korroborointikysymykseksi. Ja tämä on hauska asia, koska tosi moni tulee sanomaan, miten falsifioit falsifiointiperiaatteen, mikä kertoo siitä, että nämä ihmiset ei ymmärrä hittojakaan. Tämä on sellainen, siis Popperihan tunnetusti on sellainen, että hän ilmeisesti vaan paiskaa tällaiset pois luokasta ja vittuili, jos hän kuuli ton heiton, enkä yhtään ihmettele. Mutta moni näkee sen sille, Popper ei osannut vastata, mutta oikeasti mulle ja varmaan suurimmalle osalle ihmisistä, jotka on käynyt edes tieteen filosofian peruskurssi yliopistossa, niin tämä niinku demo on sen, että noi kaverit ei tiedä tieteen filosofiasta mitään. Nothing. Ja tämä on malliesimerkki just siitä, että miten tällainen arkijärkinen ajattelu ja sitten tämmöinen proper thinking on hyvin eri sfääreissä. Ja kun meillä on tosiaan tämmöinen tilanne, missä meillä on esimerkiksi ajatus siitä, että meillä on induktio, jossa joku Humein kana elää, että Humein kana on kokenut, että se isäntä on hänen avukseen vaan täällä maailmassa, jopa niin, että se kana on se oikea herra, joka päättää ja määrää, ja se hänen palvelijansa on se isäntä, ja tämä teoria vahvistuu sillä, että joka ikinen aamu se isäntä tulee ja se antaa ruokaa ja siementä aina heittää ja hoitaa muutenkin niitä kanoja, ja aina kun kana sairastuu, niin isäntä auttaa sitä kanaa ja näin. Ja siellä kanalla on tällainen joka aamunen voimakas verifikaatio tästä ilmiöstä. Mutta sitten eräänä päivänä yhden kerran sillä isännällä onkin mukanaan kirves, ja niin falsifioituu tämän kanapolon teoria maailmasta yhdellä havaintoaineiston datapisteellä muodostollen. Ja tämä on jotain, joka on ilmeisen vaikea monen ymmärtää. Esimerkiksi yritit hebreaa ei ymmärrä, että ihmisten kokemukset ovat ihan kaksoistandardissa, että vihervasurit ovat idiootteja. Jos hän sanoo omasta kokemuksesta, että menee ja yrittää saada töitä ja saa työt, niin mikä on siis hän väittää, että jokainen, joka yrittää, voi saada töitä. Ja hänellä on se datapiste siitä, että tämä korppi on musta, eli tämä kaveri, joka haki töitä, sai töitä. Ja sitten se ihmettelee, että miten voi olla sitten, että minun kokemukseni nollataan arvottomaksi heti siinä vaiheessa, jos joku sanoo, että hän on yrittänyt hakea töitä, eikä ole saanut. Vittu, mietipä sitä, jätkä. Vittu, pienessä päässä. Hyvin pieni ilmeisesti on, kun tommosia teorioita niin kuin hoet. Ja sitten tämmöisiä jotenkin niin kuin pitää jaksaa katsoa. Tieteen filosofialle nämä on yhtä rasittavia kysymyksiä kuin ne, että sä oot joku pelaaja. Sä törmäät semmoisiin tyyppeihin, jotka tulee kysymään, että miksi Falloutissa on niitä voltteja? Se, että tyyppi on pelannut Falloutia niin paljon, että se tietää, että siellä on niitä voltteja. Ja sen jälkeen se kokee sen niin kuin kysymisen arvoiseksi, niin tällaiset herättää ainoastaan syvää ahdistusta. Tuommoisia kysymyksiä ei pitäisi olla olemassakaan. Ja jos sulla on Fallout, niin sä voit kysyä siitä, että onko niitä voltteja. Selkeä, jos sä tiedät, että siellä on niitä voltteja ja sen pelin vihje on pelin nimessä. Mutta tämmöisessä maailmassa me elätään. Normaali ihminen ei ole kovin hyvä tieteellisessä ajattelussa.